Moi, katso kuvaa. Missä hän on? Hän on töissä. Nainen on töissä. Mies on töissä jossakin toimistossa. Ja toinen mies on töissä sairaalassa. Mut hei, apua. Mikä hänellä on? Hänellä on huono olo. Hän on kuoleman väsynyt. Hän on väsynyt. Hänellä on työuupumus, eli burnout. Mitä työuupumus on? Burnout. Psyykkisen hyvinvoinnin ongelma, joka liittyy työhön. Eli hän on töissä ja hänellä on ongelma. Mikä ongelma? Hän on väsynyt. Kuoleman väsynyt. Työntekijä on kuoleman väsynyt. Hänellä on työuupumus. Työuupumus. Mistä työuupumus johtuu? Miksi hänellä on työuupumus? Burnout. Voi olla, että hän tekee liikaa töitä. Hän tekee liikaa töitä. Liian paljon töitä. Ja tulee burnout. Voi olla, että hän tekee kahta työtä. Hän tekee kahta työtä. Kaksi työtä. Kaksi työpaikkaa. Hän on töissä kahdessa työpaikassa. Ja töitä on liikaa, kyllä. Tulee burnout. Voi olla, että hänen täytyy oppia uusia asioita töissä. Se voi olla vaikeaa. Hänen täytyy oppia uusia asioita töissä. Se voi olla vaikeaa. Joo, ja tulee burnout. Liikatöitä, uudet asiat tai uusia asioita. Joo. Siitä työuupumus johtuu. Ja työntekijän resurssit eivät riitä. Työntekijän resurssit eivät riitä. Hän ei jaksa sitä työtä tehdä. Resurssit eivät riitä. Hän ei jaksa. Hän ei jaksa töitä tehdä. Tulee burnout, työuupumus.
Joo. Tai työntekijä ei ole koulutettu tehtävään, joka on annettu. Työntekijä ei ole koulutettu tehtävään. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että hän ei osaa työtä tehdä. Hän ei osaa, hän ei tiedä, miten sitä tehdään. Hän ei osaa työtä tehdä. Liikatöitä. Joskus hän ei jaksa sitä tehdä. Ja joskus hän ei tiedä, miten tehdään töitä. Siitä tulee burnout. Joo. No mistä minä tiedän, että minulla on burnout, työuupumus? Mistä tiedän? En halua mennä töihin. Aamulla en halua mennä töihin. Ennen kaikki oli hyvin ja minä halusin mennä töihin. Nyt en halua. Nyt en halua. Voi olla, että minulla on työuupumus. En nuku hyvin. En nuku hyvin. Minulla on univaikeudet. Univaikeudet. Voi olla, että minulla on burnout. En nuku hyvin. Mitä vielä? Mä en muista asioita. En muista tai unohdan asioita. Joskus pieniä asioita. Eli mä unohdan asioita. Muisti on huono nyt. Voi olla, että minulla on burnout, työuupumus. Vapaa-aika ei riitä. Vapaa-aika ei riitä. En voi levätä kunnolla. Vapaa-aika ei riitä. Voi tulla myös päänsärkyjä. Voi tulla päänsärkyjä. Eli jos et halua aamulla mennä töihin, jos et nuku hyvin, unohdat asioita, et muista asioita, jos sulla on päänsärkyä, et jaksa töitä tehdä, voi olla, että sulla on burnout, työuupumus. Joo. No niin. Toivottavasti nyt ymmärrät, mitä työuupumus on, mitä se tarkoittaa ja mistä se johtuu ja mistä tiedät, että sulla on burnout. Olen itse kärsinyt kyllä työuupumuksesta. Minulla on ollut työuupumus. Monta vuotta sitten
Olen kahdessa työpaikassa töissä, eli tein kahta työtä. Ensin kaikki meni hyvin, mutta sitten mä en pystynyt syömään normaalisti. Mä tarvitsin apua. Onneksi sain apua lääkäreiltä ja äidiltäni. Olen sairauslomalla. Ja nyt kaikki on hyvin. Mutta on ollut kyllä, minä tiedän hyvin, mitä työuupumus on. Kiitoksia ja nähdään. Moi. Thank you.